No niin, päivä. Nyt kun on tätä Mersun rassas intoa, niin vaihdetaanpa tuon nivel sinne. Nivel, jos tuo kääpänen on. Sitten on jarrupalaatti siihen on, mutta noita ei ehkä vielä. Nostetaan tämä paska ilma. Ja. Tuo. Katsotaan, olisiko kääpänen nivelkierukka. Perkele, ei oo turvakengät nyt oikein jalassa, mutta on kuuma. Tuohon se pitää perkele irrotettu muovitusta eestä, että pääsee takapuolelle mutteriin käsiksi. Se on irrotettu. Mistä vaan, et mä tarvii Joko se on? Oh. No. Ja pitää meidän rengassi irrottaa. Ja äijätillä on lämmin. 28 näyttää mittari lämmintä. Ihan niinku miellyttävästi. Hanskat olisi tietysti, panko hanskat ihan koulu? Nyt on ammattilaisen elekkeet, kun on hanskat ja koneen voimoja. Kaikki. Varustus ei ole vaan oikein. Tää passoo rengasta puotto varppa. Joo. No arvatkepa mitä. Arvatkepa onko tämä väärä osa. No onhan se. Tämä on tuo etummainen tukivaras. Nimenomaan takimmainen pitäisi olla. No voi perkele tuossa. No se ei onnistunut. Se pitää käydä huomenna hakemassa uusi. Tai kääpänen. Tämä käy tuolla etupuolelle, mutta ei myös sitä nyt vaihdeta, kun ei tarvitse. Tuo pitäisi vaihtaa meidän tuo takeempi. Tuossa. Taisiköhän minun malliksi nyt ottoja irrotteja. Niin sais ne apinat myytyä saatana kääpäsen siihen. No, irrotellaanhan nyt pois se kuitenkin. Jos se olisi suostuvainen irtoa. Vittu kun niin kuuma. Ei oikein ole vaikka aakikehto pitte, kun kaiken maailman örviäisiä tulloo sisään. Örviäisiä. Ja panisiko tuo valon päälle, niin näkisi jo. Onhan se nyt tätä aatoja tällä hetkellä 3 tässä pihassa ja ajuussa ovat. Pääsee kuitenkin jollain liikenteessä. Ja sama on jo tämä purkko tänne. Piksu olisi kierretteen puhistena, mutta ai. On kuuma ja sitten lämmin aato hohkaa vielä tuossa. No, en minä pyörikään. Joo, nyt kun on se ulos vetäjä, mutta kun ei oo. Lähtisikö se jos löisi tuohon? Tuo. Onhan mulla se yksi ulos vetäjä.
Eipähän tarvina edes laittaa, kun irtihän tuo jo on. Se on irti sieltä. Aatto kun löi tuohon, niin se sen verran muklahti niin pois. Nyt kun tuo aaki tuolta. Sinulle sipuun. Tuolla on rikka ja tuolla on rikka. Pörke! Sehän lähti ennätysajassa. Nyt kun aikut tämän kanssa tuonne motonetille vaihtamaan uuteen. No sen minä tien huomenna. Joo, kävästäänpäs siellä motonetissä nyt ja haetaan kääpänen osa siihen. Ois pitänyt tuossa tehdä se, että ehtiä valmis itse se osa netistä, että mikä varmasti on kääpänen ja eikä luottoa että siltä löytyy tiskin takko, joka osaa ehtiä oikein osan siihen. Mutta nyt mulla on kuvaa tuossa puhelimessa, niin mä sen kun lyön tiskiin, niin minä saan kääpäsen osan siitä sitten. Itse pitäisi perhana kaikki tehdä, myyä varaa osattiin itselleen, niin se ehkä onnistus. Onneksi on näitä mersuja millä ajella. Eipä on näin uudella mersulla vilimillä ennen tajittu ajokka. Perkele kun on vaihteetakin 54 kappaletta. Hirvetä näyttöjä ja kaikki. Joo, siellähän tubettaja kollegakin vastaan käveli tuolla motonetillä. Jutusteleva mörökölli, terveisiä mörököllille. Nää videon välitykseltä. Kato, että tutun näköinen aato ja sieltähän se ite ukkelikki. Mistä täällä suohan vaiheppiä? Ite ukkelikki vastaan tuli. Kättä siinä paiskattiin. Pikaiset jutustelut. Joo, no nyt on kääpänen osa mulla ja Halpahallissa kävi vähän ruokkoa hakemassa ja ei kun kotia kohti. Jaa, tielläpä on Itikan silta poikki. Paloaato just takko tuikkas ohi tuossa ja kiire varmaan silloin jonnekin kun palot vilikuttaa, mutta matka tyrehti tuohon kyllä nyt kun silta on poikki. No, kohta tässä päästään jatkamaan. Ja sainpas Radio Rockin vaihdettua. Pitkään mä ehti se nappuloita, että löysin. Mistä kanavia vaihdettiin. Tuossa on tuommoinen pikkunen nännin näpyykkä, mitä pyöritellään. Niin pyöritelläänkö Kiilitorista konsanna. Joo, siitä se vaihtui. Sama tuolla on samanlainen näpyykkä, niin sillä sopii käänneltyä tuonne noita lukemia tuonne. Tai noita näyttöjä. No niin, nytpä se pääsee jatkamaan matkoonsa. On se ikäviä viivästyksiä kyllä tullut, jos silta on poikki ja kiirekin olisi jonnekin. Ja näin, niin kuin näillä kiire on aina. Kiire on aina onnettomuuspaikoilla. Jospa tuossa nyt älyy ja muut väisteet sitten. Joo, kyllä pitää myöntää, että onhan se parikymmentä vuotta uudempi Mersu, niin parempi ajia kuin parikymmentä vuotta vanhempi Mersu. Että. Onhan se uudempi aina uudempi. Eli C-sarjan Mersuhan tämä on tämä emänä uusi ajokki. 20, mikäs tämä on, vitonenko tämä on? Tää ihan lipsakka aato ajeilla. Ja siinä se näkyy 4,5 litra seutuville tuommoinen seka-ajussa menevä.
No matkoahan tässä enemmän on, mutta tulihan tuota keskustassa pyörittyä. Samoja viepi suurin piirtein kuin tuo punainen 203 dieseli. Niin kuin on tämäkin dieseli. Niin kuin aaton pitää ollakin. Joo, pihassapa on. Tämän näköinen aatohan tämä on. Eihän se oo mersua kummasen. Mukava värinen musta. Missä näkyy kaikki paska ja kaikki. Että videoillahan tämä varmaan tullut tämäkin pyörimään, jos tämä nyt pidemmässä aikaa jää talloon. Ja tätäkin jouduttaa varmasti joskus huoltamaan sitten itekin. No semmonen, mesehän se on. 205. Minkähän ikäinen se on? Olisiko se 19 tai jotain semmoista? Pesin nimittäin tänään tämä ekaa kertoo, mitä tämä meillä on ollut. Hetken aikaa puhas on. Joo, ja tiellähän on vanhempi C-sarjalainen. Siinä pitäisi nyt kääpäinen osa meillä olla siinä. Laitellaan se joku päivä paikalle. Tai tuossa kohta. Niin, ja ihan tosiaan siis ymmärrän ihmisiä, jotka tykkää ajella uudemmilla aattoilla ja uudemmilla mitä nämä rottelet on. Ihan täysin. Itse nyt on tottuna vanhemmilla ajelemaan. Ajaa ihan täydelleen niilläkin. Että mikä kellekin sopii, niin sehän on silloin itse kellekin ihan oikea tyyli silloin. No niin, kylläpä ne nyt näyttäisi samanlaiselta jötiikköltä nuo. Kyllä. Tämä on niin vähän jo huonoksi piäs. Ihan väljä mökkylä. Rikki on tuoma nyt tuo. Suojakumi tuossa ja sillä varmaan särkynyt. Otin halavinta. Ei tullut jos 2 vuoden välein niin se vaihtaa, niin ei oo kummonen homma. Ei ollut kuin mitä se on, 4,50. Ja sinne se pitäisi survasta paikalla. Eipähän siinä sen kummosempaa, kun molemmista päästä paikalle ja tuolta. Sitten vähän tukkoo tuolta ja laskoo sen varra, että se pikkusen nousee tuo ylemmäs tuossa ja vähän niin kuin lähemmäs sitä ajoasentoa. Ja sitten kirassoo tuon. Sillä se järkevää on tehdä, niin se ei menisi heti sitten tuo sisäpuolen pusla kappaleeksi. Joo, sinne kai myös se tärrää tällään paikalla. Mitäs näistä on se tämän pultti muuten? Auki. Hauki on kala. No nyt olisi tuo perkele tuolla. Yleitä. Siellä ja tuo pitäisi olla tämmönen. No, näyttäis näistä. Ei mene. Noin ikään. Joo, sitten kirastan siinä. Mitä? Kollaboraatiot. Yhteistyökyselyitä tuli sähköposti. En tiedä. Ei ole tullut tehtyä noita kaupallisia yhteistyötä viime aikoina. Ei ole ollut semmosia järkeviä ehokkaita nyt, niin en oo jaksanut niihin panostaa kyllä yhtään.
Eikä tuo oikein kyllä tuokaan. No, vanha tuttu jo tältä kanavalta, mutta vähän ehkä sillä, että hyöty, että onko hyötyä vai ei. Vai onko sitä enemmän haettu. Ja aina vähän aatella niitäkin. Toki. En tiedä. Joo, minä vasta vähän kiraasen täältä. Joo, eli tuostahan me vähän nostettaan sitten. Tuosta tuolalla. Ei sitä paljon tarvitse. Voisinhan minä tuon nosturillakin laskea tuohon, mutta tuostahan se on tuosta pallukon alapeesta. Siihen tappat se ruppaa vähän ehkä kevenemään Olisiko siinä? Siinä. Läälenen ohto. Sitten kirastaa se tuon. Niin, minä vaan löysän perke. Se on siihen. Ei kummon. Ja sitten puotetaan puotetaan aaton niskaan sitten. Noin. Se on siihen. Tähän tappaa. No niin, nivelpä on vaihdettu sinne ja. Sitten minä tajan tosiaan niin nuo jarrut vielä käydä sitä läpi ja. Ne valohommat katsella kanssa tuossa joku ilta kuntoon ja. No sumuvalot niin minä tajan nämä ottaa pois kokoon. Ei tähän toinen ruveta ostamaan. Toinen pitäisi uusi osto ja sieltä on määnyt ne heijastinpinnat kappaleeksi. Niin. Tajan ottaa pois. Ei niitä toinen ehkä ruveta uusimaankaan. Turhaa rahaa männöä tähän. Eli otetaan ne poikki. Kerran se riittää. Tosiaan sumuvalot ei ole pakolliset, niin ne sopi pois ottaa. Mutta jos ne on aatossa, niin silloinhan ne pitäisi pelata. Eli ratkaisu siihen on, että otetaan ne helvettiin. Eipä siinä. Jatketaan tästä ja katsotaan sitten, kun on leema paperissa, että minkälaisilla remontteilla se leema suotti. Tuo on toisen puolen etujarru vähän semmonen mielenkiintoinen. Katsotaanpas äkkiä se. Tuo on tuo ylempi nysvätty muttarin kanta niin kappaleista. Siinä ei tuo liukutapin tuo pultin kanta tästä ei piruota ja aakisuha. Ei sitten millään. Ja pitää koettaa nyt herkistellä se muuten taas. Sitten siihen on vaihdettava koko saatanansa tuo jarrusatulla. En tiedä. Vaan sitä pitää tässä ruveta tutkimaan. Minä muistan, että mä silloin vuosia sitten koitin tuota aakasta. Silloin kun on palat vaihtana tähän. Sitä ei aaki suona. Purin tieltä sitten kokonaan pois. Sain palat tyrkättyä paikalla. Mutta eiköhän tässä nyt Mersu-videoita ollutkin ihan tarpeeksi. Aika paljonkin. Palataan sitten, kun leima on paperissa, että niin, että suotiinko leima vai eikö suotu, mutta eiköhän myös suo. Yksi vikahan on jo korjattu. Toiset on jo tekkeillä, kun on
jarrupalojakin siihen ja. Se lisäjarruvalohan on tulossa postissa siihen ja. Kyllä tämä vielä liikenteeseen suohaa. Pakkohan se on suohaa. Tai katastettu. Liikenteessähän se on. No ei ole nyt kun se on noustu. Joo, mutta ei ole nyt tällä oikeastaan ajua, kun emännys on reissussa ja. On noita aattoa. Tai no, tyttö tarvitsi tuossa aattoa, niin sepä ottikin uudemman Mersun mieluummin, mitään vanhan rottele. Minä ajan sillä vanahalla, jos tarvii ajella. Eipähän mulla kummia ajuja lomaa aikaa olekaan. Mutta palataan sitten, kun on leema paperissa. Eiku hei.